tossa, joo. Tässä on nyt se DNA. Tää löytyy nyt tuolta. Tää löytyy tästä. Siis tää on nyt... Mitä nyt viittaa? Tää on nyt persauksista. joku epiteeli. Varmaan on tällä shortsit jalassa jäänyt vähän tuosta hiertymään. Niin täältä nyt kun suurennetaan tonne, niin se on toi. Tossa näkyy. Joo. Eli siis normaalilla ihmisellä niin se tosta hapesta, kun se on tohon liittynyt DNA:ssa toi, niin nämä liitokset niin kuvaa täällä sitä, että siihen on nyt alkanut tätä rautaa niin kuin liittymään. Eli